Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin, että tämä voisi olla sellainen get to know me, koska mä en ole hirveästi esittelyä tehnyt, muistaakseni. Ei mulla ole tullut kuin 2 videota, mutta kuitenkin. Niin joo, ajattelin nyt vähän kertoa itestä teille ja vähän, että mitä mä teen ja mistä mä tuun. Ja aloitetaan siitä, että mä oon tosiaan Miina. Mulla on aviomies ja sit meillä on 3 lasta. Mä ajattelin, että mä en hirveästi sit haluan niinku lapsia tuoda tänne tavallaan just sitä enemmän sitä omaa juttua ja omaa tekemistä. Totta kai niinku näkyy just aina videoilla vähän silleen lapsia näin, mutta sen tarkemmin en ala heistä kertoa ja just ikää ja tälle, että toki nyt esikoinen menee kouluun, että se itä varmaan jonkun verran niinku tulee ilmi täällä, mutta Mut joo, muuten on silleen, että aika sillain tavallaan keskittyy tää tili siihen, että mitä mä teen ja niin kuin minkälaista se perhearke on ja kaiken yhdistäminen. Mut joo, tosiaan mä oon itse 28-vuotias, täytän 29, eli ensi vuonna 30, oikeesti ihan niin kuin siis jotenkin todella järkyttävää, siis jotenkin niin outo. Vähän alkaa tulee semmoinen ikäkriisi, mutta sitten toisaalta tämä jotenkin on ollut aina semmoinen, että on pitänyt itteensä niin nuorena ja sitten nyt kun oikeasti täyttää 30, niin alkaa jo menee niin kuin tavallaan sen aikuisuuden oikeasti aikuisuuden puolelle. Toki henkisesti aina varmasti on siellä ei niin aikuinen, mutta kuitenkin. Mut joo, ja idea näihin YouTube-videoihin lähti siitä, että siis mä oon oikeasti aina haaveillut tästä, siis ihan sieltä, milloin alkoi tulee niinku näitä blogeja, niinku Uino Aino ja Alexa Dagmar ja tämmöiset ollut, niinku, että mitä mä oon kattonut. Ja silloin on ollut niinku jo aika nuoresta asti ollut jo semmoinen, että vitsi haluaisi itse kuvata, mutta sitten jotenkin ei ole vaan, tai on ollut semmoinen, että ei niinku uskalla ja osaa. Ja sitten milloinhan mä koitin varmaan reilu vuosi sitten, niin oli semmoinen, että jotenkin se ei vaan lähtenyt ja sitten oli semmoinen, että ei niinku osaa editoida ja näin. Mut nyt mä olin, että nyt oikeesti mä aloitan, että mä haluan tehdä tätä ja ikinä ei voi tietää, että mitä niinku tästä tulee, jos ei edes yritä. Niin mä nyt on tosiaan kuvaillut näitä aika silleen niinku matalalla kynnyksellä ja just puhelimella. Että vähän semmonen, että mä nyt vaan teen tätä ja niin, ei mulla ole niinku sen suurempia tavallaan tavoitteita tai mitään ja en halua ottaa tästä niinku paineita, mutta nyt kun oon vaikka kuvailu ja editoinut ja näin, niin se oli jotenkin tosi semmoista kivaa ja oikeasti tosi inspiroivaa ja näin, niin toivotaan, että tää jatkuisi tää innostus ja toivottavasti, siis mä en ole vielä näitä julkaissut periaatteessa minnekään, että vähän on semmoinen, että ei ole niinku kehannut, mutta sitten niin en mä tiedä mitä mä siinäkin pelkään. Mut joo, tässä sitä nyt ollaan. Ja saa aina laittaa niinku videoehdotuksia ja semmoisia, että mä nyt varmaan aika paljon tulee niinku semmoista arkista videota, mutta katsotaan, ei sitä tiedä mihin tää kehittyy. Ja tosiaan nyt mitä mä teen, niin mulla on semmoinen oma yritys, minkä kautta mä niinku valokuvaan ja teen somepalveluita yrityksille ja yksityisille. Ja sitten mä nyt otin vihdoin projektiksi käydä ton lähihoitajakoulun loppuun. Että mulla jäi se kesken ennen meidän niinku nuorimmaista. Siitä on tosi vähän jäljellä. On niinku yksi harkka siitä, joka alkaa niinku 2 viikon päästä. No ei edes enää 2 viikkoa. Mutta kuitenkin alkaa ihan just. Ja sitten muutama niin yleisen ainen kurssi siitä. Ja mä saan sen nyt tehtyä. Niin mä nyt tämän kevään ajan teen noita oman yrityksen töitä ja sit koulua. Ja on niinku semmoista kivaa pientä projektia töissä tiedossa. Ja sitten meillä on, jotta ei tulisi liian tylsää, niin me ostettiin tosta yksi kämppä. Ja nyt rempataan sitä ja muutetaan sit siihen tässä kevään aikana. Se ei ole mikään lopullinen ratkaisu, vaan tämmönen väliaikainen. Just me muutettiin niinku vuosi sitten Seinäjoelle ja otettiin vain joku kämppä, mistä niinku
Mutta että mikä saatiin, että menee oikeasti tosi nopeasti kaikki vaan silloin. Ja meillä on päiväkotiin aika pitkä matka ja siinä on koulu ja kaikki, niin muutetaan nyt lähemmäs sitä. Ja haaveena olisi jossain vaiheessa rakentaa sit oma kotitalo tai jotain vähän niin kuin isompaa asuntoa, mutta nyt meillä on tämmöinen kiva projekti tuossa tän niin kuin kevään aikana ja sitten mulla on se koulu. Niin tulee vähän tiukempi kevät, mutta toivottavasti sitten kesällä saa katsoa ja taputtaa itseä olalle, että selvittiin. Mutta pyritään ottaa sillä niin rennosti kuin vaan pystyy tässä. Musta tuntuu, että mä röhnytän. Mutta joo, niin pyritään nyt, että sillä on kuitenkin mahdollisimman jotenkin koitetaan silleen, ettei tulisi mitään hirveätä väsymystä tässä. Ja just haluan niinku keskittyä lapsiinkin ja tälleen. Että on tässä hommaa, mutta ihana, että on kaikkia projekteja, mitä saa viedä eteenpäin ja pääsee niihin niinku tavallaan tavoitteisiin. Että mullakin on ollut toi koulu. On ollut aina semmoinen, että mä haluan käydä, että mä haluan ammatin itselle. Niin nyt sitten saa sen koulutuksen sieltä. Kävin mä tossa viime syksynä sitten ton se niinku lash lift ja brow lift semmoisen niinku koulutuksen, että mä saan ne sertifikaatit siitä, niin sit mulla on jossain vaiheessa haave, kun mä vaan niinku kerkeen, niin että mä alkaisin tekemään niinku pienimuotoisesti niitäkin. Että se on semmoinen, että oikein odottaa, että pääsis tekemään niitä. Oho, täällä oli joku ruoka tuolla lattialla. Mutta joo, ja sitten siis minusta itsestäni mä ajattelin, että mä voisin kertoa muutaman semmoisen niin hyvän luonteenpiirteen ja huonon luonteenpiirteen omasta mielestä. Et vähän niin kuin, että opitte tunteen mua, niin siis aloitetaan vaikka hyvistä, niin hyvät on semmoinen, että mä oon tosi jotenkin empaattinen ja semmonen, että haluan auttaa tosi paljon muita. Sitten koen, että on semmoinen niin kuin sydämellinen ja helposti lähestyttävä. Et mä koen, että mua niin kuin tosi helposti pystyy lähestyä nykyään. Et ennen mä oon ollut semmoinen tosi niin kuin, luotaan työtävä ja semmoinen, että ehkä vähän niin kuin joillakin on ollut semmoisia ennakko-oletuksia musta, että on vaikka tosi niin kuin erilainen, mitä mä sitten oon ollut. Ja jotenkin tuntuu, että kun on ikää tullut, niin on jotenkin se ulos, tai musta tuntuu, että mä oon niin kuin minä nyt silleen niin kuin tavallaan, niin kuin mikä fiilis musta tulee, niin koen, että ja toki on nykyään vielä semmoisia vaikka tilanteita, missä mä jännitän tosi paljon tai on vähän semmoinen epämukava olo, niin sit saattaa siinä olla semmoinen, että ei ole niin oma itsensä. Mutta kyllä sitten aika nopeasti siitä monesti sit lämpenee. Ja huonoja puolia on semmoinen, että mä siis stressaan tosi helposti. Ja mulla on semmoinen, että mä oon tosi niin kuin lyhyt tavallaan kärsivällisyys siinä, että mä en niin kuin siis pysty, että mun pitää saada heti niin kuin tietää kaikki. Ja on semmoinen, että jos pitää odottaa jotain asiaa, niin mä en oikein niin kuin meidän pystytä odottamaan. Että on semmoinen, että nyt pitää niin kuin saada tietää. Että koko ajan koittaa niin kuin tavallaan kasvattaa sitä semmoista, että elää siinä hetkessä, ne asiat tulee sieltä kun tulee ja ne kaikki päätökset. Ja siis se on niin kuin jotenkin tosi semmoista ollut itsellä semmoinen hankala asia. Se viimeinen, mikä tuli nyt mieleen tässä nopeasti, niin on se, että siis mulla on niin paljon kiinnostuksen kohteita, niin vaikka ammatillisesti ja näin, että mä en oikein osaa päättää, että mitä mä teen, ja sitten kun mä haluaisin tehdä vaan kaikkea, niin sitten on helposti semmoinen niin kuin semmoinen soppa, mistä ei oikein saa niin kuin mitään irti. Et se on vähän semmoinen, että pitää nyt tehdä semmoisia niin kuin oikeasti selkeitä päätöksiä, että nyt mä teen tätä ja muut odottaa. Mut tässä tälleen niin kuin ehkä semmoiset tärkeimmät asiat, mitä tuli mieleen. Jos tulee jotain kysyttävää, niin saa laittaa aina viestiä. Ja voisin tehdä sitten jossain vaiheessa oikeasti semmoisen Q&A-video, että saa niinku kysyä multa kysymyksiä sit vastaan tässä videolla niihin. Kiitos jos katsoit videon. Seuraa kanavaa ja tykkää videosta, jos koet sen aiheelliseksi. Ja mä laitan tonne, mikä toi on, joku linkkiboksi, niin
laitan sinne tiedot, mistä mua voi seurata ja näin. Niin kiitos, heippa!